joo, 2-0 oltiin huonompi, ei siinä ota selittelyt. Että ollaan ottelun ruuhkas. Että tää oli neljäs peli 9 päivää. Mun mielestä me oltiin kumminkin suht koht hyvällä jalalla liikkeelle. Ei voitu paremmalle mitään. Mitä Siku, onneksi olko voitosta? Kiitos. Kommentit ottelusta. No meillä tämä tietysti oli silleen vähän ekstra ottelussa, sanotaan niin, että me kuitenkin on 2 tappiota takana ja se on selkeästi niinku selkeästi puhututtanut ja niin poispäin ja mut mun mielestä pelaajat niinku hoiti tämän homman oikein hyvin, että me tuossa jonkun verran keskusteltiin viime pelin jälkeisenä päivänä ja käytiin juttuja läpi ja mun mielestä näkyi kuitenkin, että meillä oli semmoinen niin kuin semmoinen hyvä virinä, vaikkakin tämä niin kuin Karo tuossa mainitsi, tämä ottelutahti on ihan järjetön jokaiselle joukkueelle ja pystyttiin kuitenkin kaivaa semmoinen taistelutahto ja virinä, jota ehdottomasti niin kuin tarvii, kun on Ropsi vastassa. Ja me luodaan mun mielestä tilanteita sen arvoisesti, että me ollaan niin kuin voiton arvoisia ja muuten sitten aika hyvin kontrollissa peliä. Varmasti niin kuin monelle pelaajalle niin kuin tärkeä juttu se, että kuitenkin näissä edellisissä peleissä on vähän ollut niin, että niitä paikkoja on kuitenkin jonkun verran ollut, mutta niistä ei nyt saatu tehty niitä maaleja siinä määrin, että me oltaisiin pelejä voitettu. Ja tämä on tietysti jokaiselle pelaajalle ja koko joukkueelle tietysti hyvin positiivinen juttu, että tänään kävi näin. Aloitetaan toimittajien kysymyksiä. Sorsa sai puujalan. Itse asiassa molemmat sekä Luudi ja Sorsa sai puujalan. Et onneksi tällä kertaa ei mitään lihasvammoja, jota valitettavasti tämmöisellä ottelutahdilla tuntuu näköjään tulevan yhdelle sun toiselle joukkueelle. Ja tässä ei mun mielestä oikein niin kuin mitään järkeä. Mä en tiedä syytä, mutta mä voin niin kuin kuvitella se, että jos te tuutte 14 mieheltä, 15 mieheltä tänne. Ja kaikki otettiin, ketä saatiin. Ja meillä puuttuu penkiltä miehiä. Ja penkillä oli vielä loukkaantunut kaveri. Niin. Mitä? Saksman, joo. En mä oikein, niin jos tässä nyt yritetään viedä tätä suomalaista jalkapalloa eteenpäin, niin onko tämä niin se tapa sitten? Lyödään kapin pelejä, teet on kapis, teillä on onneksi se homma. Me hävittiin jollekin. Mutta me tullaan tuolta kapis aamu 7 aikaa tiistai-aamu, sitten pelataan torstai, sitten pelataan sunnuntai, nyt pelataan keskiviikko, taas mennään tästä kotiin. Ihan järjetöntä. En mä tiedä, kuka siellä näitä otteluja päättää, varmaan se on mikä Marjamaa vai mikä ketään niitä päättää. Vanha pelaaja ei ajattele yhtään näitä. Joku kapin kierroksenkin olisi voinut siirtää huist nevaraa, että ei tarvitse pelata. Pelaaji tippuu, kun kävelee harjoituksia jo, niin se ei ole ihan kauhea katto, kun tulee lenkateen. Eikö tämä aina ollut suomalaisessa jalkapallossa se ongelma, että pelejä on liian vähän? Mutta se täytyy ajatella, että mihin aikaväli on. Pelejä pitää olla. Ei. Nyt taas. Koskaan pelien määrä sopii. Nythän kyse ei ole siitä, että pelien määrä olisi liikaa. Vaan kyse on se, että mihin aikajaksoon ne lyödään. Jos tämä suomalainen jalkapallo tarkoittaa sitä, että sitten kun sarja alkaa, niin ei tehdä mitään muuta kuin pelataan pelejä. Niin millä helvetillä me viedään tätä suomalaista futista eteenpäin? Miten me kehitetään pelaajia? Tämä on kuitenkin sarja, jossa pitäisi kehittää pelaajia. Ja joo, joku voi taas sanoa siihen, pelit kehittää, mutta ei se ole ainoa, mikä pelejä kehittää.
vaan myös se harjoittelu. Ja sen joutuu jokainen nyt jättää väliin. Plus sitten, että mun mielestä se on jumalaton vääryys pelaajaa kohtaan, että jokainen lähtee tässä kohtaa, tässä vaiheessa niin kuin sarjakautta, lähtee siitä, että jokainen lähtee miinukselta, kun peli alkaa. Me ollaan testattu meidän pelaajia. Meillä on ihan niin kuin fysiologiset faktaa siitä, että että aloituskokoonpanosta pelaajista, ja tämä ei ole, niin kuin mä oon jutellut mun kollegoiden kanssa tästä niin monen kanssa, että mä tiedän, että joka jengissä on ihan sama tilanne. Niin, fysiologinen fakta on se, että pelaajat ei ole palautunut, kun ne aloittaa seuraavan pelin. Ja sitten saatana kaikki on haukkumassa, että miten suomalainen jalkapallo ei mene eteenpäin ja on heikkoa ja sitä ja tätä. Niin nyt pitäisi saatana ottaa niin kuin järki käteen ja rupeaa niin kuin tekemään asialle jotain. Terveisiä vaan sinne ravintolakatsomaan. Voidaan pelata vaikka 38 pelejä, mitään väliä, kun se aikajakso on vaan oikea. Englannissa pelataan 38-9 kuukaudessa, me yritetään 6 kuukaudessa näillä rosputtokentillä pelata 33 peliä. Ja niillä on 45 jätkää rostaatiossa, hyviä pelaajia. Eikö tämä ollut tiedossa kuitenkin ennen kauden alkuun? Miksi se silloin niin kuin? No kyllä siihen on varmaan reagoitu, mutta en mä tiedä, kapinkin kierrokset on lyöty jälkeenpäin kyllä sinne, ei niitä kyllä mitään aikaa. Nyt pelataan tollua. Joo. Onko neuvottelu yhteyttä palloliittoon? Ei todellakaan. Siis juttuhan se, että eihän tälle varmaan tilanteelle nyt just voi mitään, tehdä yhtään mitään. Ja sen takia niin kuin se on ihan, sarjaohjelmat on tehty jo ainakin ennen kuin minä olen tähän seuraa tullut. Eikä sitä niin kuin edellisen vuoden syyskuussa mietin niin kuin sitä, että kyllähän se kalenterissa näyttää, että siellä on tyhjiä päiviä välissä, mutta sitten kun sä rupeat niin kuin päivittäin se toiminnassa katsomaan sitä, että kyllähän me varmaan suunnitellaan kaiken näköisiä harjoituksia, mutta sä joudut vaan niin kuin ottaa pois ja pois ja pois, kun sä huomaat, että pelaajat ei ole millään tavalla vastaanottavia niin kuin harjoittelemaan tai ylipäätänsä niin kuin kehittää pitää juttuja. Vaan tässä mennään niin kuin kädestä suuhun niin kuin koko ajan, että millä sä saat niin kuin ihmiset tarpeeksi pelaajia, jotka on niin kuin jonkunnäköisessä pelikunnossa, kun on seuraava peli. Pelithän mukava pelata, varmaan pelaajillekin. Joo, siis kyllähän ne vetää itsensä sitten ihan niin kuin piippuu varmasti, niin kuin, se on ihan selvää. Jokainen, joka on pelannut, niin sitten kun sä oot tuolla kentällä, niin sä yrität parhaas. Mutta se paras niin kuin korkein taso tulee alaspäin peli peliltä sen takia, kun ihmiset ei palaudu. Mitäs teidän mielipiteet ja kommentit oli tuohon lopun häirikköjuoksuun? No mä sanoin Karolle, että se oli tämä Karon taktinen veto, että se heitti jonkun jätkää sinne kentälle, kun me ollaan tekemässä 3-0. Mutta eihän tuossa ole, siis toi on ihan kauhea juttu. Et taas kerran niin kuin tämmöinen juttu, että näin tehdään isossa maailmassa ja nyt pitää Suomessakin tehdä näin. Ja nämä on niin kuin näitä juttuja, että mun mielestä vaan kovalla kintaalla ja helvetimoiset sakot ja kaikki mahdolliset, mitä niin kuin, ja sitten osoitetaan ja pannaan vaikka kuvalehteen, että kaikki tietää, kuka se hönö on, joka siellä on ollut. Se oli mun kaveri. Hyvä, että Matiaskin sai jonkunkin. Kentälle se saanut kettäkin. Oliko Lindströmin kauden paras taklaus? Oli. Karolasta ja Poissaarjoista Tarvajärven kumppanit, onko kukaan keskiviikkona vielä? Tarvajärvi saattaa olla keskiviikkona. Mitäs se vielä on? Joo, Saksmanni saattaa olla. Alison todennäköisesti ei ole. Jos ei muuta kysyttävää, niin kiitos valmentajille. Tsemppiä. Moi.